Että jos sä otat omistusoikeuden pois ja sit sä otat rahan niin kuin pois, niin sä oot täydellisesti alistettu silloin. Sä oot oikeesti vaan orja ja sä et ole myynyt sitä. Se ei ole sun vapaasta tahdosta, vaan se on otettu. Meillä on niin kuin poliittista arvovaltaa sidottu näihin kaikkiin himmeleihin sekä Suomessa että Euroopassa niin paljon, että niistä ei päästetä irti. Niitä ei kiinnosta meidän tavallisten kansalaisten huolet. Tämä eurojärjestelmä on sullottu niin paljon täyteen niin tämmöistä korruptoitunut likviditeettiä, ettei sen poisvetäminen onnistu mitenkään. Meidän pitää oikeasti varautua siihen, että koko eurojärjestelmä lopulta sitten romahtaa. Että niin siihen yrittää näitä keskuspankkien digirahaa ja muuta laittaa sitä pelastamaan tai varmasti tuodaan, mikä sitten täydellisesti korruptoi sitä meidän järjestelmää, että sitten se siirrettäisiin, koko raha siirrettäisiin niin tämmöiseen tavalla autoritääriseen kontrolliin. Niin kuin tämä suomalaisen järjestelmän hienous on ollut se, että me ollaan niin pystytty puhaltaa yhteen hiilen, mutta nyt se on kääntynyt niin kuin minua ja muita vastaan, jotka on todella niin kuin, kärkevästi pyrkinyt tuomaan näitä asioita esille, koska nähnyt, että ei nämä nyt välttämättä ole näin. No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle, Tuomas Malinen. Kiitoksia. Puolisen vuotta on ollut. Sä kysyt vähän kryptisesti multa, että onhan toi London Cityssä löytyykö sieltä itsehallinta-alueita. Ja sit mä kuuntelin sun ton niin kun videon, niin sä olit viettynyt myös Kristiania tuolla köpiksessä, että etsikö sä jotain itsenäisiä alueita maailmasta? Joo, kyllä. Koska nyt tämä nykymeno on, niin kuin, tää on nyt sillä kantimilla, että nyt pitäisi niin kuin, tämän sortin riittää, että ihmiset alkaa mun mielestä perustaa näitä omia alueita. Ei tästä tiedäkö, muuten tule yhtään mitään. Kristianista se, mä en tiedä oikein mikä se tilanne on siellä, että no siellä on paljon hampukauppaa nyt ja semmoista, mutta se tavallaan se, mä en löytänyt enää sitä You Are No Leaving the EU-kylttiä, okay, no. Mikä oli siellä, se oli makea kyllä, se herätti paljon, se oli muistaakseni 2005, niin se oli ainakin siellä ja se oli kyllä hieno, se on jossain otettu sitä kuvakin vanhoissa arkistoissa, mutta sitä ei valitettavasti enää ollut, mun mielestä siinä on joku crackdown siellä, tehtiin tuossa jokunen vuosi sitten, että tämä väkivaltamonopoli eli valtio otti sen sitten haltuun. No niin, aistin pientä libertaarihenkeä sussa, mutta toinen havainto tuossa, että puoli vuotta, niin sä oot vähemmän ollut näissä kanavissa, onko se hyljitääkö se jotenkin vai tätä jotenkin? No todellakin, ei siis vähän se oli hyvä tämä, jo siinä elpymisrahaston lopussa, että esimerkiksi Sakari Sirkkanenhan lupasi mulle, että se vika keskustelu A-studiossa siitä, niin mä oon sitten siellä. En ollut, ja se mitä mä nyt oon ymmärtänyt ja kuullut, niin tuottajat ei ole halunnut mua sinne, se on niin kuin liian vaarallinen mies. Ja sitten tämän perustuslain puolustamisen tai koronakritiikin, mitä sitä haluaa sanoa, niin sen jälkeen niin sitten ollaan keltu niin syvässä päädyssä, ei kukaan enää kuttunut. Mutta tämähän on niin kuin se syy tähän viimeisen puoleen vuoteen, että oikein käynyt missään, niin se, että mä katsoin, että nyt tämä kommentointi saa niin kuin riittää, ja mä aloin oikeasti nyt sitten viimein valmistella tätä niin kuin maasta lähtöä, joka tässä on kypsynyt pitkän aikaa, että on nyt alkaa olemaan paperityöt siinä, tai siis paperworks, miten se nyt suomalainen, no kuitenkin lupa-asiat tai muut siinä kunnossa, että se niin lähtö häämöttää. Mä itse asiassa tuossa totesin juuri, kun tulin sisään, että huomasin tuossa kävelessä tänne, että onpas yllättävän niin kuin huojentunut olo. Et tuntuu, että nyt tämä Suomi-projekti, että kaikki on sanottu, täällä nurkan maailmaa kaikki on niin kuin tehty, mitä on halunnut, ja että se alkaa olemaan niin kuin tämän projektin osalta, niin nyt päätöksessä viimein luojan, kiitos. Ja sitten pistit vähän semmoista nyrkkeilytekniikkaa ja slaitoit, ja sitten se nyt ollut siinä yhteydessä, mutta sanoit, että pikkasen tuntuu, että miehet on niin kuin pakoilee vastuuta ja naiset karkaa tunteitaan niin kuin kovuuteen tai jotain sinne päin. Kyllä, niin onko se niin kuin havainnut jotain, tai onko nämä trendit sun mielestä nähtävissä? On, joo. Sanoit, että aloitettiin vapaasti ja aloitettu sieltä pitää. Ei kuin ihan oikeasti. Niin kuin ajattelee silleen, että nämä meidän perusoikeudet, perusvapaudet. Me kolme kertaa meidän esi-isät niin kuin tappeli venäläisiä vastaan tässä Neuvostoliittoa ja muuta ja ne säilyi. Ja nyt sitten meillä tuli tämmöinen flunssa, niin ne annettiin pois. Et kun ihmiset ei ymmärrä sitä asteen vakavuutta, koska ne ei tiedä, mitä eduskunnassa tapahtuu, mutta siellä oikeasti käydään nykyään semmoisia keskusteluja, että oikeusministerikin on niin kuin useammasta lähteestä kuulin todennut tälleen, että tämä pitäisi säätää perustuslain mukaisessa järjestyksessä, mutta ei sillä enää ole niin väliä. Ihmiset ei ymmärrä, että siinä meni
se on aivan sama, mitä on mieltä koronasta ja rokotuksesta. Silleen se on täysin irrelevanttia tässä, vaan niillä lockdownilla muulla niin tuhottiin meidän niin kuin perustulain pohja, joka on ollut 100 vuotta. Ja mä syytän, että se syy on siinä, että nämä niin kuin suomalaiset miehet ei yksinkertaisesti ollut puolustaa sitä perustuslakia. Siinä sanoi, että ei tämä nyt näin voi niin kuin mennä. Liian helposti allistuttiin siihen, mitä meille esitettiin. Että se on se kritiikki. Ehkä me nyt ei mennä ihan niin kuin tuonne naisten makasiin, että rupea kommentoimaan sitä asiaa se enempää. Siitä puolesta mä nyt olen sanonut siinä videossa, mitä mä niin kuin ajattelin asiasta. On niin kuin todeta, että ei siinä sen enempää. Joo, mutta jonkin verran vaikeita ihmissuhteita on ollut ympärillä sekä miesten että naisten kanssa. Mutta joo, kyllä mä jaan tuon tietyllä tavalla. Mä näen sen kyllä vähän systeemiongelmanakin, että meillä ei ole perustuslakituomioistunta. Ja vaikka en nyt tykkää näistä USA:n korkeimman oikeuden viimeaikaisista päätöksistä, niin on se niin kuin hyvä, että tavallaan korkein oikeus, joka pystyy tekemään itsenäisiä päätöksiä, kun meillä on tämmöinen perustuslaki valiokunta, joka käytännössä on vaan niin kuin kamari kansanedustajista, niin ei sillä oikein niin kuin mitään voimaa ja valtaa. Siis mä oon ollut siellä nyt muutaman kerran. Ja niin kuin siellä järjestettiin semmoinen show sen aikaisen puheenjohtaja Antti Rinteen niin kuin johdolla, missä meidän 3 ekonomistin lausunut liittyen hetkonen, se oli kansanäänestys. Niin se oli kansanäänestys elpymisrahastosta, niin se yritti sitten niin kuin vesittää semmoisella niin kuin oikeustuntijan lausunnolla. Et se oli niin kuin semmoinen show, mitä siellä pelattiin. Ja se on ihan naurettava ajatus, että perustuslakivaliokunta olisi jotenkin riippumaton niistä niin kuin puolueista, kun siellä istuu vaan niitä poliittisia puolueita. Ja tämähän on, meillä on rakennettu semmoinen niin kuin sisäinen korruptio tähän järjestelmään juurikin tätä kautta, että mä en tiedä oikein, mä en niin kuin tiedä, tunne Suomen historiaa tätä, tai oikeuspuolen historiaa riittävästi siihen, että pystyisi sanomaan sen, että miten se perustuslakivaliokunta loppujen lopuksi tuli, että miten ihmeessä meillä ei tullut tuomioistuinta. Mutta mun veikkaus on, että siinä oli ehkä siihen aikaan, kun se tuli, niin sitä katsottiin, että semmoinen yhtenäisyys on tärkeää, että nyt pitää kaikki langat omissa käsissä, mutta eihän meillä tämä vallankolmijako toimi millään muotoa tällä hetkellä, että kun meillä ei tosissaan ole mitään valvovaa elintä niin kuin eduskunnalle käytännössä, oikeuskanslerin toiminta niin kuin korona-aikaan on täysin ala-arvosta. Yliviikari ei ollut vakuuttava valvoja. Se on ihan niin kuin farssi, ja sitten meillähän olisi pitänyt niin kuin pääministerin toimista useamman kerran järjestää jo mun mielestä niin kuin jonkunnäköinen niin kuin maanpetostutkinta, mutta siihenkään ei löytynyt kansanedustajia. Siinä on niin kuin tämmöisiä niin kuin kaikkea. Se oli, kun sitä sai seurata niin kuin tavallaan nämä ehkä Suomen kriisivuodet, jotka oli isommat nytten niin kuin toisen maailmansodan jälkeen, niin hyvin läheltä sitä poliittista järjestelmää, jopa voisi sanoa liian läheltä, niin voi kuule, kun ihmiset ymmärtävät, että kuinka pahasti korruptoitunut se systeemi on, että Mä sanoin siinä videolla, että jos kansalaiset äänestää nämä samat puolueet ja poliitikot valtaan ensi eduskuntavaaleissa, eli keväällä, niin se on sitten about siinä. Mä sanoisin näin, että Suomen niin kuin kohtalo. Asiat on niin järkyttävän huonosti. Ja mä veikkaan jopa, että tässä on menty siihen pisteeseen, että asiat on niin huonosti, että ihmiset ei enää uskalla katsoa niitä. Et niin kuin, se on aivan sama vaikka, mitä meidän pääministerikin, häntä puolustellaan, koska ilmeisesti sen takia, koska hän on niin kuin nuori nainen ja niitä ei saa kritisoida. Ja niin kuin, mulla on ihan sama, vaikka meidän pääministeri olisi 5-vuotias lapsi, jos se niin kuin ryssii asiat niin sanotusti, niin kuin pitäisi antaa kova kritiikki. Ajattelepa Sami näin. Jos kuka tahansa mies kansanedustaja olisi niin kuin viikonlopun sekoillut baareissa, tanssinut, kähminyt vieraita naisia ja ollut ilmeisesti huumebileissä, niin luuleeko sä, että se olisi selvinnyt niin kuin ensimmäistä 2 päivää? Seuraavasta viikosta, kun ne olisi vuodettu julkinen. Kaikki ei olisi. Se olisi roikkunut, tiedätkö, Arkadian mäellä siellä. Mutta ei tämä meidän Teflon Sanna, niin se vaan vetää, tiedätkö, tuolla. Joo, mä tein tuon Iivon Puopolon kanssa siinä jakson. Hänkin on harvoja, joka uskaltaa sanoa tuon, minkä sä sanoit, niin tätä semmoisen jakson, että pääministeri anteeksi pyyntö ei oikein vakuuttanut. Että kyllä se niinku, tavallaan hän vetosi sitten siihen, että on synkkää ja pimeää ja hänkin vaan ihminen, mutta kyllä pääministeri pitää kestää sitten kritiikkiä. Helpolla hän selvisi kyllä. Niin ja siis kun tässä on 2 standardit, jos sä haluat bilettää, niin sen kun vedät, että ei siinä anna palaa, ei siinä mitään. Mutta että näin niin kuin 2 standardit on siinä, että eräskin ministeri aikanaan lähetti tekstiviestin, ja mä oon itse asiassa kuullut, että hän ei itse lähettänyt, niin siitä tuli fudut. Joo. Et siis,
että come on ihmiset, että tämä on nyt, siis teillä on kerrottu, että tämä on jotenkin korruptiovapaa maa, mutta se ei pidä ollenkaan paikkaansa. Meillä ei ole se korruptio rahassa. Se on näissä niin kuin sisäisissä verkostoissa ja kaikessa, ja se on ihan karseeta. Ja niin kuin täällä on oikeasti, mulla on niin kuin paljon ottanut ihmiset yhteyttä, jotka on niin kuin halunnut tuoda tätä julkisuuteen, ja niiden elämä on sen jälkeen käytännössä tuhottu. Ja tätä on siis, tämä tapahtuu todella paljon. Nytkin on yksi keissi menossa, missä yhteen tämmöiseen, sanotaanko näin, että poliittisen tai yhteiskunnallisen vaikuttajan, niin ihan selkeästi pyritään vaikuttaa niin kuin, tavallaan niin kuin kulman kautta. Ja näitä on ihan hirveästi näitä esimerkkejä. Jos joku haluaisi oikeasti tämän korruptiosysteemin läväyttää auki, niin se tutkittaisiin täysin avoimesti Suomen 90-luvun pankkikriisi. Mitä siellä kävi? Että niin kuin yksikin, kun mä ihmettelin tuossa niin kuin moneen kertaan, se on niin kuin tavallaan mun ensimmäisiä muistikuvia taloudesta on se pankkikriisi. Tai oikeastaan se, kun säästöpankista tuodaan kottikärryin rahaa. Se oli 80-luvun lopussa, mä näin sen mainoksen, että tästä nyt sitten kaikille. Mä olin silloin niin kuin, varhaisteinen, mä kelasin, että ei tämä nyt näin voi mennä. Eikä se mennyt. Mutta sitten mä kysyin yhden sitten eläköityneet Suomen johtolta virkamiehelle, ne hoiti niitä asioita silloin aikanaan, että miksei niin kuin näille annettu anteeksi näille velallisille 90-luvun lopussa, tai niin kuin velallisille ja sitten näille takaajille, kun Suomeen meni niin hyvin. Niin sanotaan näin, että mitäs luulet, että siitä olisi tullut, kun jengi olisi sitten vapautunut veloista ja ruvennut katsoa, että mitäs tämä mun 500 000 euron, tai siis markan arvon omakotitalo meni tälle arvoisa pankinjohtaja sun kaverin 50 000 markan. Mikä juttu tämä oli? Täynnä tämmöistä. Se sanoi suoraan näin, että suomalaisen järjestelmän korruptio oltaisi, niin kuin, se olisi vaan niin kuin repeytynyt kaikki eteen ja siinä olisi ollut niin paljon aktiivipolitiikkoja ja muut, jotka siinä olisi palannut, että sitä ei haluttu tehdä. Että mieluummin ne ihmiset sitten jätettiin 10 000 siihen hirteen roikkumaan. Tämä on niin kuin se korruption taso, että ei täällä yksittäinen ihminen välttämättä paina yhtään mitään, kun nämä isot pojat tässä niin kuin pelaa taustalla ja joo, tytöt. Yksi toinen. Osa tästä skopin jäämistöstä ilmeisesti myytiin sitten, oliko se nyt niin norjalaiselle yhtiölle, niin tavallaan myös kunnioitettiin liikaa sitä sopimusta. Että ja heti kun on ulkomaalainen taho, niin se on jotenkin pyhä. Että niin, se, niin, sen, niin etuja täällä kyllä niin teurastetaan väkeä, ei siinä mitään, mutta ulkomaan pitää kun tässä oli huikea juttu. Minusta olikohan sitten jossain jaksossa puhetta, niin onko se 4 vuotta sitten? Eräs tuttu pankki ekonomisti niin sanoi, että sä et kuule usko, mitä nyt on käynyt. Mä en tiedä, että miten, kerro. Jotta italialaiset pankit oli halunnut ostaa näitä 90-luvun pankkikriisin niin kuin defaultottuja lainoja. Ja mä olin silloin, että niin kuin mikäs läppä tää on. Ja sanoi, että kun hänkään ei oikein tiedä. Siitä meni 2 kuukautta, muistaakseni, niin sitten julkaistiin, tuli julkisuuteen, että EU on suunnitellut tämmöisen himmelin, millä ne niin kuin tappiolliset lainat niin kuin näistä kriisipankeista, niin ne voidaan pakata ja myydä sijoittajille. Niin italialaiset pankit kyseli Suomesta, että saisiko niiltä niin kuin huonoja lainoja, jotka he voisivat pakata ja myydä edelleen. Että semmoinen systeemi sitten tässä niin kuin EU:ssa, että kun meillä on tämä niin kuin, tavallaan tämä korruptio on täällä ja sitten meillä on se käärmeen pesä siellä Brysselissä oikein. Ja se sitten sieltä liukuu näitä kaiken maailman juttuja. Että kyllä tämä, niinku, jos tämä Euroopan manner niinku jollain tapaa meidän elintaso seuraavan 2-3 vuodesta selviytyy, niin saadaan kyllä kiittää sitten jo korkeimpia tahoja todennäköisesti. Että kyllä tämä tilanne on aika synkkä. Joo. Sitten sä olit tuolla, just tuohon skoppiin viittasit, niin sä oot ilmeisesti rahan luonteeseen nyt perehtynyt, ja nythän me ollaan tässä matkan varrella puhuttu inflaatiosta, ja sitä on sitten tullut vaikka siihenkään niin kuin ei uskottu, että nyt se ketsuppipullo toimii, ja tavallaan niin kuin raha on hyvinkin epästabiili monessa paikassa, eli tavallaan inflaatio on 10% ja korot on niin kuin nousussa, ja jotkut rahajärjestelmät ei oikein kestä, ja niin kuin tämmöinen pelastuskin, niin krypto, niin nekin räjähtelee tässä niin kuin monella taholla, että mitäs mieltä saat rahasta? Joo, se on itse asiassa, se on semmoinen, voisi puhua jopa 30-vuotisesta harrastuksesta, miettiä sitä, että mitä raha on, ja mä oon käyttänyt niin kuin varsinkin akatemiassa ollessa perustutkintovaiheessa muuta, niin hirveästi luin erinäköisistä sit rahakokeiluista ja tutkinut sitä rahan luonnetta. Ja niin nyt alkaa olla tosissaan se hetki, tai mä totesin, että nyt on aika niin kuin kertoa tämä tavallaan, mitä mä oon oppinut tässä 30 vuoden aikana, ja siitä on ihan kirjakin tulossa. Ja se käydään niin kuin läpi rahan historiaa ja luonnetta. Ja tässä on ehkä yksi semmoinen niin kuin keskeinen asia, mikä liittyy tähän päivään, voi tässä vaiheessa paljastaa, että se on
hyvin kriittistä sille, että miten raha käyttäytyy taloudessa, että miten se tulee siihen. Eli kun ajattelet, mitä liikepankit tekee, kun ne laskee liikkeiden rahat, mehän tiedetään, että liikepankit luo huomattavan osan rahoista, että kun sä saat sitä lainan, niin ne antaa lainaa ja sitten tekee sinne vastapuolelle taas sen kirjauksen, että ne luo rahaa. Mutta se liittyy riski pankeilla. Se on bisnestoimi. Kun taas sitten vaikka keskuspankeilla, niin mikäs toimi se niillä on? Ne vaan printtaa rahaa ja manipuloi. Eli siis tämä ei ole ihan näin yksinkertaista, mutta voidaan niin kuin yksinkertaistaa siihen, että liikepankkien luoma raha on tavallaan todellista rahaa, koska se syntyy bisnestransaktiosta, koska rahan historia on käytännössä sitä, että se on luotu niin kuin vaihdannan välineeksi, ja keskuspankkien raha, luoma raha on sitten korruptiota. Se korruptoi sitä järjestelmää, korruptoi niitä hintoja ja oikeastaan niin kuin, miten koko järjestelmä toimii. Että niin kuin, että nythän meillä semmoinen niin kuin pitäisi keskuspankkeista selvittää esimerkiksi, mikä, että kun paljon nämä entiset, niin kuin, vaikka Goldman Sachsilaiset ja muut puhuu näistä niin kuin pimeistä rahavirroista, jotka tulee keskuspankista pankkijärjestelmään, niitä ei oikein niin kuin tiedetä, tai siis niitä ei julkisesti sanota, ne on piilotettuna sinne jonkin taseeseen, mitä näidenkin niin kuin tehtävä on. Mutta siis jos tässä rahajärjestelmässä tällä hetkellä pitäisi sanoa, että mikä se suurin ongelma on, niin se on nimenomaan keskuspankit ja niiden valta tässä kaikessa. Et se on se, niin kuin se rahajärjestelmän korruption pesä. Ja nythän niin sitten tietenkin nyt ne yrittää niin kuin keskuspankit jotenkin tämän käsittämättömän himmelin, minkä ne on näillä arvopapereiden osto-ohjelmilla luonut, niin jotenkin korjata. Että kun se, sitten se inflaatio loppujen lopuksi lähti kovasti liikkeelle, niin nyt sitten nämä koronnostot. Ja tämä järjestelmä, joka on ajettu tämmöiseen niin kuin näin valtavaan niin kuin spekulaatioon ja velkaantuneisuuteen, niin eihän se tule sitä kestää. Ja siihen kävi jo tuossa niin kuin syyskuun lopussahan mennessä kaatuu Englannin niin kuin eläkejärjestelmä. Ja aika huikeaa. Jengi ei yhtään ymmärrä, kuinka paha se tilanne oli. Että siinä oli silleen se Englannin keskuspankin, kun se aloitti sitten ostaa giltejä, eli siis niin kuin brittien bondeja uudestaan, niin se julkaisi semmoisen, muutaman päivän jälkeen se julkaisi semmoisen lyhyen tiedotteen. Se käytännössä kävi ilmi, että kun se aloitti, oliko 11 vai 12 GMT ostamaan niitä, niin jos se olisi alkanut, niin ne margin callit olisi kaatanut, että ne eläkerahastot olisi mennyt selvitystilaan käytännössä 3-4 aikaa samana päivänä. Siinä on niin kuin 3-4 tunnin ikkuna, milloin olisi, meillä voi alkaa todella vakava uusi finanssikriisi. Et siinä vaiheessa, kun eläkerahastot on pakotettu ja massiivisiin niin kuin, tämmöisiin tulipalomyyntiin ja muuhun, niin sitten se olisi vaan niin kuin levinnyt joka paikka. Et siinä käytiin aivan hilkulla ja siinä oli vielä se Credit Suissein ongelmat siinä samaan aikaan. No, nämä on kaikki keskuspankkien luoma sotku, että niitä arvopapereiden osto-ohjelma muulla niiden niin kuin bondien velkakirjo tai valtion velkakirjojen hinnat on painettu sille tasolle, mikä ei ole niiden niin kuin markkinoiden mukaan määrittelemä hinta. Ja nyt kun sitä yritetään sitten korjata, niin ja sitten kun sillä hinnalla on niin kuin, sillä hyvinkin korotetun hinnalla, niin sitä vastaan on otettu velkaa ja kaikkea muuta velkavipua paljon, niin sitten kun sen alla olevan niin kuin assetin arvo laskee, niin sitten sen velan arvo kasvaa niin kuin eksponentiaalisesti lähestulkoon, jos sitä on paljon sitä velkavipua. Ja se velkavivun purkaminen niin kuin aiheuttaa niin kuin vähän käänteisen efektin niin kuin vivutettuna, että niin. Sen vuoksi se on niin kuin paljon helpompi ostaa ja hyvin vaikea lopettaa ja kaikista vaikeaa on taperoida eli peruuttaa ulos. Kyllä, nimenomaan. Ja mun mielestä tuo Jenkkien systeemi osoittaa mun mielestä jonkin verran kyllä laatua, että nehän on niin kuin hurjasti läiminyt semmoisia 0,7 koronnostoja parikin ja vielä ehkä jatkaa ja nyt näyttäisi pikkasen se inflaatio on taittunut. Ja sitten se taperinkin on aloitettu, että sieltä tavallaan keskuspankin tase niin on saatu kuitenkin pienenemään, mutta sitten just tämä Englanti joutuu tavallaan ostamaan samaan aikaan, kun korkoja nostetaan. Ja eurojärjestelmäkin näyttää siltä, että niin korkoja niin hyvin hitaasti pystytään nostamaan, mutta niitä ostoja on kyllä hankala pienennellä. Että. Niin, mikä se oli tämä? Mikä se nyt oli? Operation? Itse kun on sen nimen, olisi pitänyt katsoa, mikä tämä EKP aloitti. Missä siis, mitä niin kuin, jos nyt yksinkertaisesti puhutaan Saksan ja Hollannin velkakirjojen myynnistä, se raha, mikä saadaan, niin sitä käytetään niin kuin Italian velkakirjojen ostamiseen, eli se Italian bondimarkkinan tukemiseen. Nein. Ja jos tämä, siis artikla 123 EU:n niin kuin, tai sopimuksista Euroopan toiminnasta kieltää kaikki niin kuin keskuspankin fiskaalitoimet. Jos se, että niin kuin joidenkin maiden
velkakirjoja myydään, toisia ostetaan vain sen takia, että saadaan niin kuin pidettyä ne siis korkotaso kurissa, niin miten tämä ei ole sitä? Niin, se on mukamassa inflaation vastaista taistelua. Niin, mutta eihän se kato, siihen se on, kun Euroopan unionin tuomioistuin päätti silloin, kun tästä määrällisestä keventämistä QE:stä, eli näistä osto-ohjelmista päätettiin, niin hetki oli 2018, kun se päätös tuli, niin yksi keskeinen elementti siinä on, että tämä on nimenomaan niin kuin inflaation tai siihen tai jopa deflaation vastainen taistelu. Niin deflaatio, joo, mun nimenomaan, mutta siellä pyritään niin kuin se, siihen, koska ne on yhteneviä ostot. Se eksplisiittisesti sanotaan siellä. Se on yksi niistä niin kuin kriteereistä. Nyt tämä on sitten rikottu, että mitäs nyt sitten. Mutta kun se, että siis tämän euronhan olisi pitänyt alkaa hajota jo 2012. 2011. Olisi pitänyt antaa, että Kreikka lähtee, kaikki oltaisiin luotu ne järjestelmät ja olisi tullut pankkikriisi, mutta nyt oltaisiin sitten ihan eri kulmassa. Mutta tämähän on niin kuin, meillä on niin kuin poliittista arvovaltaa sidottu näihin kaikkiin himmeleihin sekä Suomessa että Euroopassa niin paljon, että niistä ei päästetä irti. Niitä ei kiinnosta meidän tavallisten kansalaisten huolet. Kreikkaa vedettiin, kreikkalaisia niin kuin niitä kyykytettiin ihan älyttömästi ja sitten toteutettiin valtava niin kuin propagandakampanja, jossa syytettiin kreikkalaisia. Siitä, että saksalaiset ja ranskalaiset pankit oli lainannut Kreikalle sillä odotuksella, että ne pelastetaan sitten, kun se kriisi tulee. Niin kun tämä ihmisten manipulaatio ja herkkäuskoisuus näihin asioihin, se on tässä maassa, niin se on epidemia oikeasti. Et täällä niin kun meitä kaikki, jotka yrittää tuoda sitä toista kulmaa, niin kaivamalla kaivetaan jotain, millä sitten niin kun lyödä. Ja mähän on nyt taas tunnettu niin kun Venäjän trolleja ja Putinista ja kaikkea. Ja siis oman kautta, kun sieltä Kremlistä tulisikin rahaa, niin ei tarvitsisi miettiä näitä, niin kuin, oikeasti näitä niin kuin yrittäjän paineita ja muuta. Tämä on ihan niin kuin vitsi, mutta se pointti on siinä, että toteutetaan näitä tavallaan median kautta tämmöisiä propaganda-operaatioita, niin ei ole mitään muuta kuin propaganda-operaatio, joiden taustalla on se, että jostain syystä se poliittinen niin kuin konsensus, mikä on luotu, niin sen ei haluta menevän rikki. Ennemmin kustetetaan kansaa, että saadaan se ja körmyytetään jotain sit niin kuin jotakin valtiota ennemmin kuin myönnetään ne omat virheet ja vaikka sen systeemin kestämättömyys. Ja mun mielestä hirveän mielenkiintoinen kysymys on, että onko tämä nämä pelkästään poliitikot, vai onko siellä taustalla jotain tahoja, jotka niin kuin sanoo, että nyt näin olisi niin kuin hyvä tehdä. Esimerkiksi rahoittaa tai ketkä muut. Miksi tämä niin kuin tämä show pyörii? Eli siis nythän jos niin kun halutaan vetää ihan päivän politiikkaa, niin on tämä Puolan ohjushomma. Ja siitähän on niin kun just tänä aamuna luin Talouselämästä itse asiassa katoin, että Naton kone on tutkalla seurannut sitä ohjusta, joka on lentänyt sinne Puolaan. Ja kun tätä puhutaan nyt, tätä nauhoitetaan, on 17. päivä, niin se on tiedossa, mistä se on tullut, miksi sitä kerrota. Niin, mutta se Nato sanoo, että Ukrainan ilmatorjuntaohjus on niin kuin todennäköisin syy. On todennäköisin, mutta kun se tiedetään faktisesti, mikä se on, koska se seuraa sitä tutkalla, niin sä pystyt hyvin helposti laskemaan sen niin kuin käydä. Sanotaanko näin, että mä oon niin kuin sotahistoriaa paljon lukenut aikanaan sattuneista syistä, ja se propaganda on ihan valtavaa, mitä tulee kummaltakin puolelta. Ja niin kuin sen ymmärtää, että jokaisella suomalaisella sympatiat on Ukrainan puolella, kun Venäjä on hyökännyt. Se on aivan selvää. Mutta nyt tässä on käynyt silleen, että se niin kuin, meillä ei sodan alkusyy ole edes tiedossa, että miksi Venäjä sinne meni. Kukaan ei edes sitä kysy, muuta kuin että Putin on hullu. No se tuskin pitää paikkansa. Ja siis se, että ja sitten sieltä kaikki, mitä informaatio tulee, niin se on hirvittävän värittynyt, kun sitä on yrittänyt niin kuin kahlata siitä läpi, että mitä siellä Ukrainassa niin kuin todella tapahtuu tappioita ja muuten osalta, koska se siitä riippuu paljon tästä, niin kuin, mitä poliitikot tekee sitä kautta, mitä taloudessa tapahtuu ja se niin kuin ennustaminen. Niin kyllä se on todella vaikeaa, mutta jos siihen nyt on aika selkeästi päätynyt, että jos meidän media on kuunnellut, siis meidän niin kuin tavallista mediaa, Yle, Maikkari, Hesari viimeiset 9 kuukautta, niin kyllä on metsään niin kuin menty. Että siinä pitää kaivaa oikeasti näiden entisten yhdysvaltalaisten Everestien ja kenraaliluttojen ja muuten niin kuin, jolloin he niin kuin kyky tehdä se arvio ja sitten kirjoittaa. Nekin kirjoitti kyllä tämäkin porukkani ensiksi ihan vaan niin kuin pseudonyymillä sen takia, koska se aihe oli ihan herkkä. Mutta kuitenkin se vielä palatakseni tähän, niin näitä Euroopassa on toteutettu näitä todella massiivisia propaganda-operaatioita mun näkemyksen mukaan sen jälkeen, kun EU on perustettu. Siinä oli, että sitä ennen ne olisivat ehkä niin kuin pienempiä ja sitten oli tietenkin natsi-Saksa ja muut, mutta EUn
takia niin tämä niin kuin tavallisten kansalaisten kusettaminen on noussut aivan massiivisiin mittoihin. Ja sitä näkee niin kuin joka paikassa, että oikeasti se oli hyvin kuvaavaa ymmärtää se Kreikan koko kuvio, mitä se on mennyt. Et mulla on siis ystävä James Galbraith, joka on Texasin Austinin yliopiston professori. Ja se hoiti, se on Janus, hän on Janus Varoufakiksen niin kuin henkilökohtainen ystävä ja läheinen, ja se hoiti monia näitä juttuja. Hänen kirjassaan on kerrottu, niin kuin The Poisoned Chalice taisi olla nimi, niin kerrottu paljon niitä juttuja, mitä siellä taustalla on tapahtunut. IMF on tehnyt näitä raportteja, julkaissut ne kaikessa hiljaisuudessa, ja siellä kaikkiaan nähdään niin kuin vaikka se euroalueen säilyttämiseksi muodostettu propaganda-operaatio. Ja siis kun jengi sanoi, että no euron kannatushan on 70%. Niin, ja tämmöisten tiettyjen diktaattorien, mistä otetaan valtavia propaganda-operaatioita, kannatus voi olla vaikka 100%. Koska ihmiset on kusetettu siihen, että näin, tämä on hyvä ja näin sen asioiden pitää olla. Ja suomalaiset on kusettu uskomaan, että euro on hyvä, vaikka se on niin kuin huonoin valuutta meille sitten kultakannan. Joo. Olihan tuohon aikaan sitten oli sattumalta, niin Christine Lagarde oli IMF:n johtaja, joka siunasi tavallaan IMF:n sääntöjä vastaan tämän Kreikan paketin, ja missäpä hän nykyään Euroopan keskuspankin johtaja. Euroopan keskuspankin johtaja. Sehän oli huikea, kun ajattelee, että IMF:n ohjelmista vuodesta 1952 on ollut käytännössä kriisiohjelmissa niin tämä valuuttakytköksen purkaminen. Mm. Ja IMF:n omat ekonomistit sanoi silloin, semmoisessa raportissa, joka jäi aivan liian vähälle huomiolle, että Kreikka ei tule pelastua, ellei tätä tehdä. Se on siellä. Mm. Ja se vaan poliittisesti unohdettiin. Se oli mun mielestä, eikö se ollut Strauss-Kahn, kun se oli silloin, itse asiassa IMF-johtaja muista 12. Eikö Lagarde ollut? Niin milloin se, niin. Strauss-Kahnhan vaihdettiin sillä, sehän oli ihan farsi, että sitä syytettiin niin kuin joku siivoja syytti sitä raiskauksesta, sen takia se joutui lähtemään, sitten loppujen lopuksi paljastui, että se oli käynyt hänen huoneessaan joskus, niin kuin tiedätkö, kun se ei ollut siellä, niin se oli siinä. Ja tämäkin sitten tuli joku niin kuin pari vuotta myöhemmin. Hups, ei tässä ollut mitään, mutta saatiin aikaiseksi vaan se. Mutta kuitenkin, niin, no mistä nyt jäätiin. Ja IMF:n oma sisäinen tutkintaraportti oli hyytävää luettavaa, tulikohan se joku, milloinkohan se oli, 15. Siellä suoraan implikoitiin se, poliittinen, että siis IMF-johto niin kuin taipui Euroopan johtajien ja Yhdysvaltain niin kuin painostuksen alle tavalla, jota ei koskaan pitäisi tapahtua, koska meidän pitäisi olla itsenäinen organisaatio. Se oli tosi kylmäävää luettua. Muistaakseni, en mä tiedä, kai mä silloin ehkä sullekin joskus sen lähetin, mutta se oli siis todella hyytävää luettavaa. Siinä paljastui kaikki se korruptio, mikä sen niin kuin Kreikan pelastamisen ja eurojärjestelmän pelastamisen taustalla oli. Ne on niin kuin huikeat juttuja. Kun ihmiset niin kuin luulee oikeasti Suomessa, niin kuin minäkin luulin nuorena, että se Helsingin Sanomat kertoo sen totuuden. Se ei kuule se lehti poikkea Pravdasta enää millään tapaa, joka oli siis Neuvostoliiton päälehti ja käytännössä kertoi, mitä kommunistin puolue halusi. Tämä tilanne on niin kuin, kaikin puolen tämä on ihan niin kuin farsi. Ja sitten ihmiset luulee, että EU puolustaa jotain sananvapauksia ja muuta. Ja paskan marjat. Siis niin kuin, hyvä, kun mä kävin, olin konferenssissa kutsuttuna puhujan Budapestissa, Unkarissa. Ja siellä kun juttelin niiden akateemikkoja ja muutenkin, mitä sinne tuli näitä talouselämän vaikuttaa sinne konfaan, niin Erdoganista tuli hyvin toisenlainen kuva. Et se todellisuudessa vaan yrittää puolustaa niitä Unkarin arvoja, ja siellä on jotain pikkujuttuja. Vai siis toi kun... voidaan leikata toi, mutta toi... Pyöriä vaan. No, herranjestas. No kuitenkin, niin, kuitenkin joo, Unkarin, joo. Pääministeri. Erdogan, mitä se Erdogan tuli? No anyway, hyvät korjaiset. Niin, että ne ymmärtää, että hän tekee semmoista niin kuin pidempää projektia siinä, ja siellä kukaan ei oikeastaan niin kuin ajattele, että ne vaalit oli erityisen epärehelliset ja muuta tämmöistä. Nyt se on sitten EU-hampaissa erinäköisistä syistä. Viktor Orbán. Orbán, niin. Joo, niin, joo. Joo, no ei sitä kyllä, välillä. Mutta ehkä mä tartun vielä tuohon, siis sekin oli mielenkiintoista sanoit aluksi, että tietyllä tavalla se keskuspankkiraha on niin kuin korruptoituneinta, niin esimerkiksi niin kuin Kreikassakin sieltä sitten, kun tehtiin tämä leikkaus, jossa sitten joo pelastettiin saksalaiset ja ranskalaiset pankit, mutta EKP-velkakirjat sieltä poimittiin niin kuin yksitellen pois, että niistä ei tullut tappioita. Nyt sitten tämä IMF-paketti kyllä
peruutetaan sieltä sellaisena ulos, ettei sieltäkään tule tappioita. Mutta sitten tehtiin tämmöinen ERVV ja EVM-nimiset paketit, joilla se kansallistettiin veronmaksajille sitten taattavaksi. Joo. Eli tämä, mitä tässä niin kuin aika isolla todennäköisellä tapahtuu, niin keskuspankki ei ikinä tee tappioita, tai se varmistetaan, että se ei tee tappioita, ainakaan siis paperilla, ja sitten aina löytyy joku muu, joka takaa ne tappiot. Joo. Sitten. Niinhän se menee. Siis tässä oli Sveitsin keskuspankki, sehän nyt, eikö ottanut, onko se 170 miljardia, kun sillä oli se tappio? Tuossa nyt tuli yhdessä. Joo, se vähän lähti pelaamaan tätä hedge fundia, eli ostaa Apple-osakkeita. Joo, sehän on täysin niin kuin... Siis, melkein toimii, jos se olisi jatkunut, niin se olisi hyvä diili. Joo, mutta sehän on, siis jos mikä tahansa liikepankki teki, niin se olisi konkurssissa. Niin. Mutta keskuspankki voi teeskennellä, että ei, että jos mitä hätää on, niillä on se seignioraketulo, minkä ne saa siis käytännössä rahan liikkeelle laskemisesta, sitten veronmaksajien takaus. Ja niin kuin... Et kyllä tämä niinku, keskuspankkifarssi on mun mielestä nyt mennyt aivan liian pitkälle jo tässä vaiheessa, että ne pitäisi niinku laittaa ruotuja, mutta se tie siitä, että sit kun ihmiset on niinku yleisesti niin mahdottoman heikkoja, että kun talous on semmoinen, tiedätkö, että niitä lamoja tulee ja taantumia tulee, niin ainakin tässä vaiheessa, miten meillä tämä järjestelmä on rakennettu, ne pitää niinku hyväksyä. Mutta tässä me ollaan niinku siirretty semmoiseen maailmaan, missä ei oikein niinku tappioitakaan hirveästi olisi tulla muuta kuin niille, jotka osataan pahoiksi, eli vaikka kreikkalaiset, paha. Ja niin pitäisi ymmärtää se, että et niinku elämä on tämmöistä syklistä, ja siihen kuuluu välillä työttömyys ja muu, ja pitäisi niinku pystyä sitten kohtaamaan sen, kun se tulee, koska sitten muuten käy jotain tämmöistä, mikä nyt on tulossa, tämä energiakriisin toinen tuleminen ja muu, niin mitkä sitten voi, meillä on niinku semmoinen korttitalo rakennettu, että kaikki voi kaatua. Ja kaikki lähtee siitä, että jos 2008 vaikka oltaisiin niinku pilkottu nämä isot jenkkipankit, annettu nyt meidän nurin, laitettu pankinjohtajat syytteeseen ja muuta, ja sitten 2012 niin eurojärjestelmä oltaisiin saksalaiset ja ranskalaiset pankit niin kun annettu mennä ne, ketkä menee konkkaan, loput pääomitettu ja Kreikaan ja muiden lähtee. Meillä olisi paljon terveempi tämä järjestelmä tässä vaiheessa, mutta tämä on vedetty ihan niin kuin maksimiin tässä, että kyllä on melkoista. Joo, sitten tuossa tuli muuten mieleen siis Juhana Torkki, joka on niin kuin latinisti ja kreikan alkukieliä lukee, niin hänellä on joskus sellainen projekti, että hän niin kuin, ilmeisesti kielet voidaan pelkistää semmoiseen niin kuin ydinkieliin, ja hän sitten vaan demonstroi sitä mulle ja niin kuin kuvasi rahaa, ja se ajatus suunnilleen meni siis sillä niin kuin alkukielisesti, että se luottamus, mitä minä annan sinulle ja sinä tulet palauttamaan minulle takaisin, tai joku tämmöinen, niin onko sä tavallaan miettinyt, sulla on joku vähän samantyyppinen ajatus tuossa kyläyhteisöstä, että jos niin kuin lähdetään miettimään, että minkälainen voisi olla niin kuin hyvä rahan ominaisuus sillä mikrotasolla. Niin no siis rahan lähtökohtaisesti on tosissaan tämmöinen niin kuin luottamusjärjestelmä. Tässä on hyvä esimerkki, oliko 1970, Irlannissa muistaakseni, niin oli puoli vuotta pankit kiinni. Ja pankkilakko. Ja ei tietenkään sitten rahaa. No sitten tietenkin kaupat ja muut, niin ne rupesi laskemaan liikkeelle sitten omia velkakirjoja. Tai siis tämmöisiä seteleitä, ajojuutu. Niin tästä oli puhetta vuosikymmentä puhelimessa, että mistä tuli se clearinghouse sitten. Niin se oli pubit. Siellä tiedettiin, että okei, kaveri on kirjoittanut tästä niin kuin tämmöisen niin kuin satasen vekseliä, ja sitten voitiin sanoa, että ei sillä ole mitään, sitten ei kun tollon paljon, niin kuin. Siellä tiedettiin kaikki. Et siinä muodostui tavallaan tämmöinen luottamusjärjestelmä. Meillähän on siis paljon ollut maailman historiassa on edelleenkin niin kuin paikallisen rahoja käytössä. Ja tässä on nyt, tämä on niin, kuin niin pitkä selostus, mä en nyt mene niihin yksityiskohtiin, miten mä oon tämän niin kuin loppupeleihin ajatellut, mutta tosissaan niin se niin kuin tässä euron ja Suomen ja muiden tapauksessa, niin kyllä se paikallisen rahoinen liikkeelle lasku mun mielestä olisi nyt ihan ehdotonta, että mun mielestä sitä voisi lähteä liikkeelle vaikka niin kuin kaupunkikohtaisesti, koska tämä eurojärjestelmä on sullottu niin paljon täyteen niin tämmöistä korruptoitunut likviditeettiä, ettei sen poisvetäminen onnistu mitenkään, meidän pitää oikeasti varautua siihen, että koko eurojärjestelmä lopulta sitten romahtaa, että niin kuin siihen nyt yrittää näitä keskuspankkien digirahaa ja muuta laittaa sitä pelastamaan tai varmasti tuodaan, mikä sitten täydellisesti korruptoisi tämän meidän järjestelmä, että sitten se siirrettäisiin, koko raha siirrettäisiin niin kuin tämmöiseen tavallaan autoritääriseen kontrolliin. Faktisesti, vaikka siinä nyt voitaisiin laittaa mitä kuvitteellisia esteitä, että et saa tallettaa kuin ton verta niin kuin keskuspankki ja muuta, mutta käytännössä se tapahtuu se, että se imasisi, keskuspankki imasisi sen koko rahoitusjärjestelmän itsensä, ja sillä tapaa tietenkin pääomittaa sitten se täysin, koska sitä tulisi tosi paljon. Joo, toi kuulostaa kyllä vähän radikaalilta, koska sitten taas
kaupan edut on niin isoja, että siis vaikka sulla olisi niinku erittäin hyvä laatu siihen niinku tota rahakeitäiden verkosto, niin niiden clearing ratkaisut olisi joka tapauksessa niinku haavoittuva. Et nythän esimerkiksi kryptostakin näkee, että periaatteessa tota, jos vaikka nyt, mihin nyt en usko, sanoisi, että se vaikka Bitcoin olisi niinku vahva raha, mutta sen heikkous on niin kuin se clearing-järjestelmä. Aina kun sä annat ne not your keys, not your coins, aina kun sä annat tavallaan sen niin kuin rahan hallinnointioikeuden jollekin tai vaihtopisteen, niin se on mahdollisuus korruptiolle. Totta kai. Ja yksityinen vaihtopiste voi olla tuota, niin kuin alttiimi korruptiolle kuin jopa tämmöinen tota keskuspankkihimmeli. Tai tavallaan sitä ongelmaa ei pääse pakoon. Aina joku, joka toimii siinä välipisteessä, niin se voi vetää välistä tai olla pahantahtoinen. Joo, mutta se niin kuin, nyt mitä tämä niin kuin, tämmöinen crypto carnage on menossa taas, niin sehän on niin kuin, kun luodaan tämmöinen järjestelmä, varsinkin kun tämä krypto tuli niin kuin, tämmöisen massiivisen niin kuin, spekulatiivisen kuplan, jota keskuspankin tai on niin sen päätteeksi, niin totta kai siellä on vaikka minkä paljon, kuinka paljon väärinkäsityksiä ja käytöksiä siis. Ja se pitää vaan niin kuin, antaa sen systeemin, niin kuin, suoraan sanottuna niin kuin crashata ja sitten katsoa, että mitkä sieltä, että miten se uudelleen muodostetaan silleen, että se toimii niin kuin hyvin. Mutta totta kai nämä niin kuin clearing-järjestelmissä on aina tuo ongelma, mutta se, että silloin kun se on ihmisten ja markkinoiden käsissä, niin se on yleensä aina paljon parempi kuin että se on niin kuin poliitikkoja. Ja tässä oli hyvä tämä keskuspankkien digirahasta. Tässä on siis, mä oon lukenut kaksi akateemisessa johdannissa julkaistuu tutkimusta, jossa suoraan varoitetaan siitä, että jos keskuspankki niin kun, digirahaan mennään, niin se käytännössä johtaa koko rahajärjestelmän politisoitumiseen. Ja nythän EKP:llä on jo näitä tämmöisiä erinäköisiä, kun sille annettiin täysin käsittämättömällä tavalla tämä pankkijärjestelmän täysvalvonta, niin siellähän on jo semmoisia niin kun, protokollia, kai voidaan sanoa, jotka muun muassa ohjaa rahoitusta pois näiden niin kuin, ilmastonmuutoksen kannalta huonosti katsomilta projekteilta. Eli käytännössä siitä oli oikeastaan vuosi, kun niin kuin nämä isot pankit varotti, tai muutama varotti yhteisessä julkilausumassa, että nyt jos tämä tulee, tämä tämmöinen vakavaraisuussäädökset tänne, niin he ei pysty enää välttämättä rahoittamaan hiilivoimaloita esimerkiksi. Eli siis keskuspankit on jo siirtämässä sitä poliittista agendaa tähän järjestelmään. Ja ne, jotka ajattelee, että se on hyvä asia, niin siitä ei kun katsomaan vaan valtioiden historiaa, se on niin kuin väkivaltaisia kamali, mitä ihmiskunta on koskaan nähnyt. Mutta siis se pointtina on, että se markkinat ja ihmisten väliset järjestelmät on aina itseään korjaavia. Poliittiset järjestelmät yleensä räjähtää katastrofaalisesti tai johtaa sitä autoritaariseen kontrolliin. Ja siinä on se. Sitten tässä on niin kuin keskeinen ero, mikä pitäisi hahmottaa, että niin kuin meillä ei olisi tämmöistä rahoitusmarkkinahässäkkää, ei tämmöistä pankkikriisiä, ei mitään, jos meillä ei olisi keskuspankkeja. Se voidaan sanoa lähes 100% varmuudella. Kaikki, mitä on tulossa ja on tullut jotain inflaatio. Ei meillä ole tämmöistä inflaatio ilman niin kuin keskuspankkien toimia. Ei todellakaan. Siis sanktiot ja muun tämä sota olisi aiheuttanut kyllä jonkunnäköisen inflaatio, mutta tämä inflaatiopikki tuli kauan sitten, kuukausia ennen niin kuin tämmöistä sotaa. Et se on niin kuin syntynyt täysin muualta kuin niin kuin näistä sodan kustannuksista. Joo, ja tuosta, kun mainitsit tämän vihreän rahoituksen, niin siis se vaan selvennyksenä niin kuin on tämmöinen taksonomia ja idea on, että siis joku konklaavi tietää, millä pelastetaan tätä ilmasto, ja se on sitten paras tiede, ja se on taksonomia, ja näinhän voisi olla, jos se paras tiede olisi muuttumaton ja pysyvä ja pyhä, mutta sitten siihen niin kuin heti tuli siis semmoinen poliittinen päätös, että maakaasu esimerkiksi on vihreätä ja ydinvoima ei ole, ja sitten tapeltiin niin kuin kompromissi, että no ne molemmat on vihreitä. Niin. No tämä niin kuin ei perustunut kyllä yhtään mihinkään tieteeseen, se oli ihan täysin poliittinen päätös, ja nyt se sitten ohjaa tätä rahoituksen allokointia. Niin. Ja sitten jos nämä teesit vaihtuu jostain syystä, niin sitten vaihdetaan etumerkkiä vaan, jos poliitikot päättää. Ei nimenomaan. Ja rahavirrat menee ihan mihin kyllä, sattuu. Kyllä, kyllä. Siis tämä Suomen pitkäaikaisin meppikokoomuksen Jartta Korhola on kirjoittanut erinomaisen kirjan tästä, missä näkee sen poliittisen suhmuroinnin todella hyvin. Se on niin kaikkia, miten turvemedia, miten kaikki se on siis. Ja kun ihmiset nyt, kun mä palaan nyt tähän koko ajan, kun ihmiset vaan ymmärtäisi nyt, kuinka pahasti korruptoitunut tämän poliittinen järjestelmä on. Joka puolella se on aivan karsea se tilanne. Ja nämä niin kaikki, ja sit että se annettaisiin niin kuin raha, joka on käytännössä syntynyt vaihdannan vapaudesta. Se on se käytännössä, mistä raha on lähtenyt. Että sun pitää olla niin kuin väline, joka helpottaa sitä vaihdantaa, mitä ikinä onkaan vaihdettu. Siitä on lähdetty käytännössä vapaudesta. Se on rahan alkuperä. Nyt se on niin kuin vedettäisiin niin kuin täysin niin kuin poliitikoille ja niin kuin korruptioon.
se homma. Et tota, joo, ja tuosta päästään sitten itse asiassa siihen, no okei, okay, on jonkinlainen niin kuin, omistusoikeus, jota koneisto ei voi ottaa sulta pois, varmaan olisi ratkaisu sekä rahaan että tähän niin kuin ongelmaan. No kultaa nyt yksi, että pidät kultaa. Mm. Mutta sitten taas tavallaan, tässähän on tämä, tästähän muuten me, niin, mullekin irvailtu, mutta enemmän sulle on sitten tämä tavallaan tämä Great Reset-tiima, jossa tuntuu olevan semmoinen, että otetaan se omistusoikeuskin mieluiten ylikansalle tasolle pois. Kyllä. Ja tämähän on niinku huono trendi, mutta et, niinku, että jääkö mitään semmoista niinku omistusoikeutta, jolla sä voit sitten tehdä oikeata transaktiota, niin se on se riski. No sepä se, että siis tuossa just kun selailut finanssihistoriaa, niin siinä on eräs hyvin kuuluisa finanssihistoria. Historioitsija Yaleista professori kirjoitti kirjassaan näin, että esimerkiksi Mesopotamiassa 5000 vuotta sitten, niin siellä omistusoikeudet oli paljon laajemmat vielä kuin meillä. Sä saatoit myydä itsesi orjaksi. Ei, huono diili. Ei, mutta siis, kun se oikein pahasti velka, siis se oli niin erilainen se homma siihen aikaan. Mutta ajattele, että sä otte katsoit, että okei, nyt vaikka velat on tämmöiset, että ei tule muuten toimeen, niin sä muut itsellesi kontrahtiksi, orjaksi tietyksi aikaa. Ei se nyt välttämättä ole semmoinen, mikä sä ekana valitsit, mutta se pointti oli siinä, vaan että omistusoikeudet oli niin laajat. Ja näitä on niin kuin, jo sieltä lähtien, se on nimenomaan niin kuin, tavallaan syntynyt just siitä, kun mainitsit omistusoikeudesta ja sen vaihtamisesta. Että jos sä otat omistusoikeuden pois ja sitten sä otat rahan niin kuin, pois, niin sä oot täydellisesti alistettu silloin. Sä oot oikeasti vaan orja ja sä et ole myynyt sitä. Se ei ole sun vapaasta tahdosta, vaan se on otettu. Ja ihmiset, jotka tästä Great Resetistä irvailee, niin ei ne ole varmaan siitä mitään lukenut. Et esimerkiksi mä nyt tiedän, entinen ystäväni Jari Sarasvuo, kun se nyt tuossa Twitterissä taas sitten yksi päivä laulatte, että ymmärtääkö sen yhtään, mistä siinä on kyse. Että se pelkästään jo niistä niin kun ihan julkisesti olevista lähteistä pystytään johtamaan hyvin huolestuttava skenaario niin kuin silleen, että miten kaikki menee. Että et se todellakin on ideana on niin kuin siellä tämä niin kuin suuryritysten ja valtioiden ja ylikansallisten toimijoiden niin kuin vallan kasvattaminen, tavallaan semmoinen katon muodostaminen niin kuin talouden ylle. Se ihan oikeasti on käytännössä se sanottuna, miten se on, että mihin pyritään. Se on suoraan kirjoitettuna, että we will try to dominate the world, mutta se on käytännössä se, miten se menee. Jos se yhtään aatteista pidemmälle, niin se on siellä. Ja se on niin kuin aika huolestuttavaa, koska siihen porukkaan tähän maailman talousfoorumilla, siellä on niin kuin valtavat, siellä on melkein kaikki suuryritykset niin kuin mukana siinä hommassa. Ja se kulma on niin kuin, se on hyvin huolestuttavaa, mitä sieltä tuodaan. Ja tämä kaikki keskuspankki, digiraha ja nämä niin kuin ilmastotoimet, nämä perustuslain tuhoaminen ja sitten nämä suuryritysten aseman, kaikki pelaa siihen samaan loppupisteeseen, joka on niin kuin sen vapauden poisottaminen. Ja sitten me oltaisiin tosissaan orja ilman meidän niin kuin omaa suostumusta. Et sitä. Otetaan vielä yksi epämukava teema. Tämä oli mulle henkilökohtaisesti tosi vaikea. Silloin aikoinaan siis se lähdit tuosta koronasta ensin ajattelemaan sitä, että siitä tietysti tulee semmoisia niin kuin talousvaikutuksia. Meillä oli pari Black Swan-jaksoa. Sitten sulle tuli semmoinen tavallaan tiedepläjäysjakso, jossa sä olit käynyt mallittanut tuon Espanjan taudin ja tavallaan siinä sitten päätynyt, että tämä on aika todennäköisesti vähän samanlainen kolmen aallon juttu. Ja päädytään kausuinfluenssaan ja se tuntui epämiellyttävältä ja otin niitä piikkejä sitten siinä, mutta niihin siinä sitten kävi. Ja sitten oliko ne ensimmäisetkään aallot nyt niin kauhean vahvoja. Mutta siis mä muistan, se oli niinku erittäin, erittäin epämiellyttävä tunne sunkaan jutella tästä asiasta, koska systeemi oli äärimmäisen paljon sitä vastaan, että ei se nyt näin voi olla. Nyt tietysti tuli niitä perustuslain rikkomuksia ja tavallaan sumeilemattomasti mentiin yli, mutta nythän Suomi ei ota neljättä rokotetta, kun taas aika monet maat ottaa. Tämä on jotenkin keikahtanut tosi ihmeellisesti täydellisestä, absoluuttisesta oot saatanasta, kun epäilet tätä koronaa siihen, että nyt sitä ei vaan puhuta. Siis mä näen tämän asian tälleen, että kun oli tämä sikapiikki silloin, onko se 2010, kun se oli? Tai joku niin. Semmoinen sikaflunssa, niin anna mä sen, kun tämä lähti sieltä niin. Ja silloin toteutettiin jo median kautta valtava propagandaoperaatio. Ja sattuneesta syystä mä sitten silloin niin kun, oli niitä kontakteja sitten, sitten niin kun, sitä kautta selvisi hyvin nopeasti, nyt ei ole muuten tämän rokotteen kanssa mennyt kaikki ihan hyvin.
Että sitten tuli näitä narkolepsia tapauksia. Niin Kimmososia ja muita. Joo, ja siis nehän on, se mitä mä kuulin, niin niistä huomattava osa on niin graaveja, että näitä neuropsykologit on ikinä nähnyt semmoisia. Ja sitten se niin kuin lopetettiin, mutta se pointti oli siinä, että se hetkellisesti toteutettiin todella valtava niin kuin myllytys. Mä muistan, niin kuin äitini kanssa puhuttiin oikein, että tässä pitää oikein niin kuin laittaa radiot kiinni, että tämä ei voi kunnan joka paikassa tuli sitä. Ja nyt tämä korona-aikana toteutettiin samanlainen. Ja mä en niin kuin tiedä, että mihin tällä nyt sitten tarkkaan ottaen ollaan menossa, että kun se oli selkeästi se sikapiikki tuntui niin kuin harjoitukselta. Ja sitten korona, se propaganda-operaatio, miten me rokottamattomia niin kuin sorsittiin, että oikeasti kun ajattelin, että se meni siihenkin, että mä en niin kuin lähesti juhliin ei voinut mennä. Siihen aikaan seurustelin semmoisen naisen kanssa, joka ei ole myöskään rokotettu, niin täysin syrjittiin. Ei päässyt baariin, tai baarissa saat olla, oliko se parhaimmillaan, saat olla tietyn hetken, ja sitten kysyttiin se passi, ja sitten sun piti lähteä. Niin, ja mä muistan, mä välttelin tätä aihetta, mä yhden jaksossa kielsikin sua puhumasta tästä, että se tarttui muhunkin. Että se on todella kova paine, mutta nyt me ollaan tavallaan, ei ole neljättä piikkiä, että tämä niin. Jotenkin unohdettiin taas, että Kiina on niin kuin, tavallaan siinä kulmassa, missä me oltiin vuosi sitten, tämä on niin kuin, ihan ihmeellinen tämä. Tämä on jonkinlainen poliittinen ase varmaan, mutta siis sen niin kuin, toteuttamismuodot vaihtelee tosi hassusti. Niin, on. Mutta Suomessa nyt ei ehkä kannattaisi yrittää ajasta tänä talona vasten vaaleja. Ja suomalaiset, niin kuin, no minun tietenkin sitten monien muiden, jotka hyvin äänekkäästi tässä itseään uhraten pisti likoon, että rummutti tässä, että tämä ei voi mennä näin niin kuin lääkärit ja muut, niin ehkä täällä on niin voimakkaaksi muodostu se vastarinta, että hallitus ei tällä hetkellä halua yrittää edes kokeilla sitä niin kuin lisää. Tämä on tämä puhtaasti niin kuin salaliittokulma tähän hommaan, mutta tai se, no ei se nyt sanotaanko salaliitto, mutta se voi olla ihan vaan poliittista järkevyyttä, että nyt ei mennäkään tänne, koska sen mä tiedän esimerkiksi niin kuin eri lähteistä, että niin kuin jopa poliisissa on pelkoa siihen, että jos menee oikein pahaksi, että minkälaiset niin kuin mellakat täällä voisi puhjata. Että mehän ei tiedetä, miten moderni suomalainen mies käyttäytyy siinä vaiheessa, kun selkäranka niin sanotusti katkeaa, mutta voihan se olla, että sitten se niin kuin sisu sieltä kaivetaan. Mutta tämä saattaa olla se selitys siihen, että siinä on niin kuin tämmöisiä, tiedätkö, erinäköisiä poliittisia ja muita kulmia, nyt täällä ollaankin sitten näin, että ei tässä nyt mitään. Ja se vaalien läheisyys ei mitenkään varmaan ole sitä vähäisen. Niin, ja sitten tietysti talousvaikutus, siis Kiinakin, joka nyt on vetänyt sitä niin kuin kovinta linjaa, niin varmaan on niin kuin nyt mun mielestä lievittämässä sitä, että ei vaan talous kestä sitä niin kuin täyttä eristystä. Niin, ei kestä. Se on sen ekan lockdownin jälkeen pitänyt olla ihan selvä. Ja sitten nämä mielenterveysongelmat, kaikki se menee ihan niin kuin terapeutit on nyt niin kuin ihan täynnä. Terapeut ei sinne pääse käytännössä. Ja kaikki niin kuin se oli niin paha virhe ne lockdownit, että ei varmasti väliä. Mutta toi on mun mielestä mielenkiintoinen niin kuin testi, siis ne, jotka suurin osa, mikä oli varmaan mun epämukavuusalueelle siitä, että tästä niin kuin rokottamattomuudesta tai mahdollista jopa siis sitä, että se menee Espanjan käyrällä niin kuin neljäs aalto on löysää ja omikron oli löysä ja sitä ennen se oli tappavaa, niin vaikka se olisi se teoria, niin nyt sitten koetapaakaan jutella siis siitä, että miksi Suomessa ei ole neljättä piikkiä ja miksei tämä nyt ongelma ja nyt siellä ne koronakuolemat kasvaa pienessä määrässä, niin miksei tästä puhuta, että se nyt uskalla puhua samaa asiaa, mitä puhuttiin 2 vuotta sitten, että tämä on niin kuin tämmöinen hyvä mentaaliharjoitus sille epämukavuuszonille, että cuts both ways, both ways. Kyllä. Ja kukaan ei tietysti sitten tavallaan se leima, mikä suuhun tarttui siitä keskustelusta, niin se tavallaan vaikka tämä niin on 180 astetta nyt eri lailla, niin ei se sieltä mihinkään lähtee. Ei se Suomessa varsinkaan se leima lähde mihinkään, että se on siellä. No jotkut voisit hiljaa myöntää baariset, olit se kyllä oikeassa. Niin ja katsokaa siis se, mun mielestä se oli hyvä se, että se koronan toinen aalto, sun oli niin pitkä selusti sitä Espanjan taudista, se olit sitä ihan niin lukenut ja mun mielestä se meni siin just noin, että niin samanlaisia aaltoja. Joo, kyllä. Ja siihen se jo yhdessä vaiheessa sitten kirjoitettiin, että ilman varmaan näitä rokotuksia, niin se olisi mennytkin ehkä joka silleen, että ne jotenkin sotki sitä. Mut kuitenkin sille omikron ihan mentiin sitten. Ja katsotaan, miten nyt tällä hetkellä, mikä mua huolettaa on, että niin kuin nyt on esimerkiksi niin kuin on tätä ylikuolleisuutta, muut, mistä on tullut tosi paljon nyt tietoa, ja sitten ihan niin kuin tieteellisessä julkaisuissa on myöskin näissä niin kuin rokotteiden haittavaikutus on ollut melkoisia, niin kuin Lancetissa ollut ja muualla, vaikka ne on sitten tavallaan niin kuin nekin painettu alle, mutta siitä ei niin kuin haluta puhua, ja sanoppa jotain tämmöistä, tiedätkö, jollekin ihmiselle, joka ei sitä, tai siis tavallaan, sanotaanko nyt tavalliselle suomalaiselle, joka ei ole näistä asioista ollut kiinnostunut, yleensä tulee sitten jonkun näköinen, niin kuin, että ei, ja poliohattu ja kaikki muu. Ja siis kun se olisi niin kuin hyvä nyt ihmistä alkaa hahmottaa, että tämä maailma ei välttämättä ole nyt semmoinen, mitä meille esitettiin vielä muutama vuosi sitten.
Että se on itsekin ollut karu herääminen tämä kaikkea, ja nyt mä oon sitten kyllä ottaa selvää, mistä tässä kaikesta on kyse. Mutta ja niin. Se on tavallaan, että tuommoinen, niin kuin, jos joku, tämä nyt on se poliittinen totuus, ja tästä tulee tosi isoja seuraamuksia, jos olet sitä vastaan, tai niin vähintäänkin ihmiset on erittäin epämukavuusalueella, jos puhutaan, niin se on niin kiinnostaa, että siinä jotain lauma siellä sulta siinä, mutta se on niin kuin vaarallista, ja kyllä mulla nyt vähän kellot soi sitten aina, niin kuin jos tämmöinen niin kuin on joku tabuaihe, tai semmoinen aihe, mistä nimenomaan sut heitetään hylkeyksiä, jos sä edes kyllä, niin kuin puhut siitä. Joo, ja tämä on niin kuin tavallaan tämä, niin kuin meillä niin kuin tämä suomalaisen järjestelmän hienous on ollut se, että me ollaan niin kuin pystytty puhaltamaan yhteen hiljaa, mutta nyt se on kääntynyt niin kuin just niin kuin minua ja muita vastaan, jotka on todella niin kuin kärkevästi pyrkinyt tuomaan näitä asioita esille, koska nähnyt, että ei nämä nyt välttämättä ole näin. Et se on ollut semmoista jatkuvaa niin kuin pilkaa hyökkäyksen tulvaa. Totta kai siinä niin kuin, kasvaa niin kuin selkänahka paksuuntuu. Mutta tässä on ollut se, että niin kuin monet meistä, mukaan lukien minä, niin on tehnyt tätä todella niin kuin valtavin henkilökohtaisin uhrauksin. Ihan vaan isänmaan rakkaudesta, sanotaanko niin, että yrittänyt, että saadaan nyt suomalaiset heräämään. Ja se, että niin kuin, tavallaan se yhteisöllisyys on sitten käännetty niin kuin meitä vastaan. Et se on mun mielestä, tässä on nyt suomalaiset tosi vakava peilin katsomisen paikka, että niinku, et mihin me oikeasti enää luotetaan. Et mä voin sanoa, että älkää luottako mihinkään meidän päämediaan tällä hetkellä. Ne tuottaa niinku propagandaa käytännössä hyvin monesta asiasta. Ja totuutta ei kerrota. Ja se, niinku, ja sitten se, että jos ensi kevään äänestätte nämä samat, mitä voi sanoa, vaikka hyypiä tuonne valtaan, niin huonosti käy. Et niin kuin nyt alkaa olla tosissaankin niin kuin se heräämisen paikka. Nämä auktoriteetit, on se sitten presidentti, pääministeri, hallitus, mikä tahansa ministeri, muuta, jotkut nämä, mitä nämä nyt on, nämä meidän hienot ostaa valtionrahoitteiset instituutiot, niin sieltä tulee semmoista höpinää tällä hetkellä, että älkää niin kuin uskoko niihin. Ihan oikeasti, please. Joo, no mutta tätä saa nyt vihjailu, että tätä on mahdollisesti lähtö voi olla edessä, siis nyt tulee mieleen joku tämmöinen, se Kristiania jäi nyt pyörimään, sulla on sukulaisia siellä, mutta ihmiset on vielä valmis heittämään tätä lokaatia. Sen mä sanon, että se ei ole kyllä Euroopassa. No niin. Että tämä on suunnitelmat muuttuu, mutta ja lähipiiri tietenkin tietää, mihin mä oon menossa ja muuta, mutta tässä on niin kuin, se on jotenkin, niin kuin mä sanoin tänne tullessa, että tämä on hirveän huojentunut olo alkaa olla. Mä oon tehnyt ihan kaiken täällä, hyvin lähellä sitä tehnyt kaiken, minkä mä oon niin kuin voinut ja minkä mä koin, että piti. Ja sille alkaa olla, että ei voi tehdä enää enempää. Että niin kuin, se sitten jää niin kuin suomalaisille tämä homma, että tehkää nyt sitten miten haluatte. Eihän mä tietenkään jätä tätä maata, totta kai tulee kommentoitu ja varmasti käytyy ja niin kuin tämmöistä, ja mistä sitä tietää, mitä tulevaisuus tuo. Mutta tosissaan, niin tämä on niin kuin, ja kun se siinä on, että kun on antanut siis todella paljon, siis henkilö, tämä on vaatinut, tämä projekti 2,5 vuotta, niin vaatinut melkoisia henkilökohtaisia uhrauksia, siis todella, että on ollut todella hankalia jaksoja, mistä on pitänyt mennä läpi, ja se tuki on välillä ollut ihan olematonta, ja niin kuin, ja silleen, mutta ei se on kasvattanut paljon, ja se on tässä tärkeintä, että sen, minkä koki, että halusi tehdä, niin alkaa olla tehty. Että sitten voi vaan nostaa kädet pystyyn, että hei, tämä on nyt näin, tehkää mitä haluatte. Joo. Mä oon nyt luonut tämmöisen soittolistan kuin Tuomas Malinen, että katsokopa kaikki, se on niin kuin, itse asiassa mulla yksi investointipankkikaveri sanoi, että se rupesi kuuntelemaan näitä mun jaksoja niin kuin vanhimmasta uuteen vaiheeseen, että se on niin kuin tosi mielenkiintoista, varsinkin sun jaksot, että ne on tietysti sen aikansa lapsia, ettei kaikki nyt faktat ole ihan oikein, mutta ne on niin kuin mielenkiintoisia pläjäyksiä siinä, ainakin niin kuin, kantaa otettu. On otettu. Mutta katsokaa se Tuomas Malinen lista, ja mä haastan teet kuuntelemaan sen, ja jos sieltä puuttuu videoita, mitä siis muiltakin kanavilta näette, niin sinne voi niitä lisätä. Ehkä mä kerron tämmöisen pienen knoppitiedon salaisuuden tähän, että sun ohjelma oli se
mihin mä ostin aina uuden pikkutakin. Ja tästä, joo, ihan oikeasti, se meni pitkään niin, ja sitten tämä, se oli, siinä on vissiin yksi poikkeus, vaikka kaksi sitten, oliko rahat vähes vai mikä, enkö ehtinyt vai muuta, mutta tämä on se alkuperäinen takki, meidän ensimmäisen haastattelun takki, mulla ei silloin muuta pikkutakkeja ollutkaan kuin tämä, niin mä laitoin se tänään ihan nostalgiasyistä päälle. Mutta oikeasti, sä olit se, kun mulla on niin paljon niitä haastatteluja, niin mulla oli se, että aina kun Sami haastattelu, niin mä pääskään hakemaan uuden pikkutakin. No niin, tästä voisit katsoa sieltä videota, näin. Joo, hyvä. Joo, mutta kiitoksia tästä vierailusta, ja kyllä se nyt vielä uudestaankin tuut, mä luulen, että tuskin tämän viimeiseksi jaksoksi jää vaikka niinku tuota, jää hyväisiä ehkä heitätkin sitten. Läksiäisiä, niin. Että voi tulla vaan pitkä tauko, että se on se. No niin, yes. Mutta kiitoksia vierailusta, ja laittakaahan kommenttia, mitä on tabuja vielä Suomesta, jos ei saa puhua, niin mua kiinnostaa, että pitäisikö niistä sitten kuitenkin puhua, vaikka ahdista. Kiitoksia, ja kun olette tänne saakka katsonut tai kuunnellut, niin laittakaahan kanava tilauksiin. Kiitos. Kiitti.